Jonitessa moro. Ja tämä videoaihe koskettaa sua, jos sä oot sanotaanko mies, ehkä 14-17-vuotias, mutta sanotaanko, että periaatteet pätee myös paljon vanhempiinkin henkilöihin semmoisiin, jotka varsinkin aloittaa kuntosalin. No niin, mä toivon, että muut miehet ei tee tää virhettä. Tämä on semmoinen asia, mitä mä olisin toivonut, että joku olisi mulle iskostahtunut silloin, kun mä aloitin kuntosalin paremmin päähän, että kuuntele nyt tämä neuvo, kuuntele nyt, niin sä tuut niinku saamaan oikeasti kovia tuloksia. Mulle tulee viikoittain viestejä nuorilta miehiltä, nimenomaan ehkä semmoisia 14-17-vuotiaita, että pitäisi niinku tehdä jotakin, haluaisi päästä parempaan kuntoon, pitäisi saada niinku vattalihakset näkyviin. Mä en ole oikein tyytyväinen omaan fysiikkaansa, ei ole niinku omaa ulkomuotoista, mitä halutaan. Ja halutaan nimenomaan sitä keskivartalokiinteyttä, sieltä niinku saa sitä rasvaa poltettua. Onko mitään vinkkejä? Tää viesti ei missään mielessä, mä sanoin sitä, että mä en tykkää sitä viestiä. Mä nimenomaan haluan tätä viestiä, mä pystyn auttamaan mahdollisimman paljon. Mutta mä teen sen videon, että mä pystyn auttamaan mahdollisimman paljon myös kerralla. Niin mä mielellään vastaan näihin jatkossakin kaikkia kysymyksiä, keltä tahansa nuorilta saa laittaa somen kautta parhaiten tulemaan, mä vastaan nopeiten. No anyways, mitä sun pitäisi tehdä? Sun pitäisi ymmärtää, hyvä nuori mies, tämä asia. Kun sä oot siinä iässä, missä hän nyt on, sanotaan 14-17 vuotta. Sä tulet saamaan aivan uskomattomia tuloksia, kun sä vaan jaksat treenata ja syödä hyvin. Eli sä todennäköisesti tulet saavuttaa sanotaanko 60-80% kaikista tuloksista, mitä tulet saamaan lihasmassa kasvusta siinä iässä, mitä sä nyt oot. Kun sä jaksat muutaman vuoden tosi kovaa treenata. Esimerkiksi otan omaa henkilökohtainen, mä tulin saavuttaa varmaan 18 vuoden ikään. Todennäköisesti varmaan 80% kaikista lihasmassa, jos vertaa nyt, mitä mä oon versus mitä mä olin silloin 18-vuotiaana, niin mä en oo kauheasti kasvanut siitä niin kuin lihasmassa määrällisesti. On tietenkin aika jonkun verran tullut, mutta varmaan sanotaanko 70% oli silloin, mitä nytkin on. Ja voimat oli lähestulkoon yhtä kovat kuin nyt. Mutta salaisuusin nime oli se, että sun pitää syödä riittävästi ja sun pitää niinku reenata kova. Että ymmärrä se, että jos sä haluat ne vattalihakset näkyviin, niin miten sä niinku kuvittelet, että ne vattalihakset näkyy, jos sulla ei ole niitä vattalihaksia, niinku näin radikaalisesti. Eli sun pitää ensin saada ne lihakset kasvatettu, että saat ne vattalihakset. Silleksi kukaan haluaa semmosia laihan miehen vattalihaksia. Okei, joku voi tavoitella sen, mutta kyllä mä ainakin dikkaan, että monet mut tykkää semmoista niinku lihaksikkaan miehen vattalihaksista, eikä semmoista niinku laihan miehen vattalihaksista, jotka on saatu vaan niinku kovalla dietillä ja sitten ollaan saatu semmonen niinku hoikat kädet ja litteä vatsa, niin mutta olisiko parempi paksut kädet tai niin lihaksikkaat kädet ja sitten vattalihakset, niin kyllä mä ilmeisesti jälkimmäisen valittaa. No mistä nämä plussakalorit? Se nimenomaan pätee siihen, että sun pitää syödä riittävästi, että lihakset niin kasvaa. Ja varsinkin tuossa iässä, niin sun niin se, onko se joku anabolinen tila, niin se on niin voimakas, että sä kasvat niin periaatteessa, sä voit laihtua vaikka syöt plussakaloreita ja silti niin saat lihaksia kasvatettua. Eli sun elimistö niin polttaa sen niin hyvin ja sä niin saat niin kovaa kehitystä, varsinkin tuossa iässä. Itse se voi omasta kokemuksesta sanoa. Mutta tietenkin tähän riippuu se, että tarvitsetko sun plussakaloreita olla, niin sun nykyistä fysiikasta, nykyistä kondista, ei kaikki ole laihoja, mutta niitä mitä mä oon saanut, niin mulla on tullut joko niitä kuvia, että laittanut mulle, mä oon nähnyt, että oikeasti laihoja niistä, tai sielläkin, että olette kertonut vähän mittoa, mutta kyllä mä tajun, että on aika hoikassa kunnossa, jos on 180 senttiä ja painaa 50-60 kiloa, no ei, onko tuo vähän äärimmäinen esimerkki, mutta on tämmöisiäkin tullut, niin on aika hoikassa kunnossa. Sillä ei periaatteessa ole niin kauheasti väliä, onko se kuinka hoikka, mutta samat periaatteet että silti, että jos sä liian niukasti syöt, niin lihaksen on vaikea niin kuin kasvaa silloin. Ja sitten jos ollaan nyt ihan rehellisiä, että sä sulle, niin ketään niin kuin lähtökohtainen vattalihakset kiinnostaa? Mä ehkä suuri henkilö oot sinä itse, se lähtökohtaisesti ei kauheana muuta kiinnosta. Ehkä sun salikaverita saattaa kiinnostaa, kellä ne palikat näkyy, mutta ei niitä tyttöjä nyt niin kauheasti ne loppupelissä kiinnosta. Kyllä ne enemmän kiinnittää varmaan siellä, jos oot 14-15-vuotias kaveri, jos kävelet sitä koulun käytöllä, niin se on sun käsivarsi, eikä ne niinkään ehkä ala sinne pajalle ensimmäisenä kurkista, vaan kyllä ne kiinnittää ensimmäisenä ulkomuotoja, että onko siellä rinta kasvanut, onko siellä kädet kuinka isot ynnä muissa. Ja tärkeintä on nimenomaan se, että tämä mitään älyttömän diettikuureja vetämässä oikeasti kauhean niin herkässä kunnossa. Eli annattu somen liikaa vaikuttaa siihen, se on toinen asia. Keskity enemmänkin siihen itseeseen omaan tekemiseen ennen kaikkea. Ja sitten muista se, että jos sä nyt hankit ne lihakset, niin kyllä ne vattalihakset myöhemmin saadaan hankittua näkyville. Otan esimerkki itsestä, itse oli 14-18-20-vuotias, niin ei mulla ikinä ollut juurikaan vattalihaksia. Ehkä sitten kun mä olin 20, no kyllä ne välillä saattoi vähän sieltä näkyä, kun oli hyvä valo, tuli oikein ylhäältä, mutta ehkä mä olin vasta sitten 25 vuotta, niin sitten mä alkoi niin vattalihaksista omasta mistä näkymään kunnan. Et ennen sitä, niin kyllä ne saattoi jossakin hyvässä valossa näkyä, mutta oli semmoista laihanmiehen silloin alussa ja sitten oli ehkä sillä niin bulkkivattalihaksi, niin kyllä mä sanoin, että itse valitsin tämän tien, mitä olen valinnut, niin suosittelen sitä kaikille muillekin, että oikeasti siellä alussa saa kovia tuloksia. Että jos sä silloin kituutat itsesi niin kuin sanotaan 14-20 vuoteen dietillä, että koko ajan hankita vattalihaksia, niin et saa oikeasti niin kuin kehitys siinä. Että saa sitä kasvua, mitä sä saisit, jos sä söit riittävästi. Mutta ei sun ei tarvitse 14-17-vuotias tai 18-vuotias, kun mä tiedän, että samat periaatteet pätee myös yli 30-vuotiaisiin miehiin, että kaikki on sitä jollakin tavalla kamppailee itseluottamuksen kanssa, niin
Mä toivon, että tässä videosta oli jotakin hyötyä ja vähän niin kuin tsemppasua jollakin tavalla. Niin peukuta videosta, jos tykkäsit, ja tilaa kanavasta, niin palataan ensi videolla. Kiitos ja moi.